Se on syyskuun 20. päivä, torstai, aamu kello 9. Hetken päästä lähdetään siirtyy Oulusta Tahkolle, missä pelataan tänä viikonloppuna amatööri SM-kisat. Rata on Tahkon golfin pallogolfradalla, pop-up rata. Ei oikein tarkkoja tietoja muuta kuin sen verran, että paljon pitkää väylää ja melko paljon vesiesteitä. Piti ottaa vähän tavallisuista poikkeavia kiekkoja mukaan, että jos sattuu joku letää karkaamaan vesiesteeseen, niin ei tule kovin iso suru. Meillä olisi semmoinen 300 kilsaa matkaa ajella mestoille. Siellä on kuulemma rata nyt valmiina treenejä varten. Tälle päivälle pitäisi ehtiä ainakin yksi treenikierros pelata lukuisilla avauksilla. Itsellä on pikkusen vaivaa oikeassa takareidessä. Mutta ehdottomasti lähdetään pelaamaan, katsoa minkälainen paikka on kyseessä ja katsotaan mihin asti, kuinka pitkälle päästään tuloslistalle. Kauden viimeinen PDGA-kisa. Nyt jätetään kaikki sinne radalle, ei tarvitse säästellä mitään. Viimeiseen asti. Hyvää tsemi. Hyvää päivää. Ketä saapuu? Aloitalo Jaakko. Yes. Nämä maisemat kyllä näette. Ei varsinaisesti harmita olla täällä heittämässä. Vaikka nyt tuleekin vähän sen, mutta paistaa aurinkoja lämmin.
174 metriä pururataa, joka kääntyy, mutkittelee ja kohtuu raffin näköistä raffia. Joo, joo. Nyt on kinkkisen näköinen väyl. Lampikori oikealla puolella, 107 metriä. Aika tiukka green. Väylä 10 avoimella kori oikeassa reunassa. Näyttäisi ihan hienolta. Mutta kun väittävät, että tuolla on mando, joka pitää kiertää oikealta. What gives? Metrinen antsa alamäkeä, vesi oikealla ja takaan. Mikä voi mennä pieleen? Ilmeisesti myös tuo punaisella tikutettu alue vasemmalla on auttia, joten siinä on nippanappa kympirinki inboundsia. Vähän safetailulta tuntuu, tokkopa tuohon viittiin hyökätä. 321 metriä paara viis. Punaisella oleva rilisalue. No nyt saa kyllä heittää. Hieno mesta. Täällä 15 kriini. Vasemmalla aivan hirvittävää mörriä, josta ei pääse pois. Oikealla rinne järveen. This is fine. Väylä 16, 197 metriä tänne ihan nättiä fairwayta, paitsi että mando kierrettävä vasemmalta, pakko heittää mörri. Ei drop. Never forget. Tuolla koittaa vielä paljon.
dropparilla tai erilaisilla heitä. Voiko tänne olla 94? Näyttää, että se on joku 80 maksimissa. Voi kai sinne sitten olla. Oho. Uuden yli. Tässä droppari ja korin takana ojaa ja lampea ja kaiken näköistä jännä. Dead centeri! Niin, treenikiesi pelattu. Minkälainen fiilis Antilla radan suhteen? Peittää saa pahjoja ja lujaa. Joo. Teknisesti puuttuu. No, vähemmistössä sellaisia teknisiä kyllä. Jonkun vähän lyhyen, on vähän teknisen olisi paljon. Joo. Ja otitko sä tulokset itseltä ylös tossa? Joo. Paljon meni? Plus yksi. Se on aika kova. Kyllä mä veikkaan, että tossa paarilla tulee aika kovaa ratinkia. Ite pidin ainakin hyvin haastavan. 110 drivilla ei paljon pirkkopaikoille pääse. Mutta maisemat on ihan hienot. Tänään tuuleskeli treenikiesillä aika paljon, en oo kattanut ennustusta huomisen suhteen. Mut ihan siisti mesta. Ihan kiva päästä pelaamaan. Nyt lähdetään ostoksille ja tekee ruokaa ja saunomaan ja suunnittelee pelikirjaa huomisen.